Jee, jee, jee. Tässä on Cheekki, moi. Tsekkaa Staraa, se on joka puolella. Hei, hauskaa helppoista kesäpäivää. Mä olen Mika ja tässä on meidän aivan huippea orkesteri. Se on kappale menee näin. Ole hyvä. Tervetuloa Staran videopodcastin pariin. Tällä kertaa ollaan Tammerkosken sillalla tapahtuman päkkärillä ja täällä on Nika mestoilla. Moi! Moi! Nyt on keikka takana. Mikä pöhinä? No ihan hyvä pöhinä. Sulla oli ilmeisesti vähän tutumpaa väkeä tuo yleisön sijassa. Joo, mun isoisä oli siellä keikalla. Se oli ihanaa. Mä en kyllä tykkääkö tämmöistä musiikista, mutta on kivaa silti. Näetkö sä mitään ilmeitä tai fiiliksiä? En mä kauheasti uskaltanut katsella. Mä koitin vaan silleen yleisesti zoomailla kaikkiin. Kaudella heti terveisiä sen mikin kautta. Että... Moi. En mä oikein harrasta tommosta. Se on ehkä vähän silleen, en mä tiedä. Ei cool. En mä tiedä, onko... mä en nyt ole kauhean cool muutenkaan, mutta... mutta ehkä jos ne oli mun tapaista, niin sitten sieltä noin niin kuin sanallisesti morjenstella ketään tuttuja. Okay. Vähän tälleen. Morjenstella. Sä oot kuitenkin Tampereelta alun perin, vaikka nykyään Helsingissä asutkin. Joo, paljastui heti. Joo. Kiinni jäit. Kiinni jäi. Joo, Tampereelta sen takia täällä mukava olla. En ole kauheasti, en ole hirveästi päässyt täällä soittamaan kuitenkaan, niin sitten se on ihan kiva aina sitten. Joo. Mitäs sun musiikillinen historia? Oot sä kauan tehnyt, laulanut, tanssinut? Mitä on se? Joo, no siis piano on soittanut ihan pienestä, semmoinen oli himassa ja sitä halusi sit sille näin teikkö, yritti tarttua niihin koskettimiin ja sitten on sieltä asti sit soittanut ja sitten alkoi tekemään biisejä jossain vaiheessa laulu tuli siinä sivussa ja sitten on tuolla Pirkanmaan musiikkiopistossa soittanut ja sitten nykyään opiskelen sit tuolla Helsingissä Popiats, ammattikorkeakoulussa ja Popiats-osastolla sitten pianon soittoa. Et sille, et se on niinku mun se, semmoinen kivijalka se piano sitten, että se on niinku helppo sitten sitä kautta sitten niinku lähestyä sitä musiikkia ja sitten sit se laulu on kuitenkin ollut koko ajan semmoisena aika vahvana siinä vieressä. Että aika moni varmaan, kun se ottaa pianoa, niin sit laulaa. Tai se ottaa kitaraakin, niin laulaa. Että ei ole kauhean tavaton tämä asia sitten. Missä vaiheessa sitten tämä kääntyy ikään kuin levytysuraksi, tämä laulaminen ja soittaminen? No tietysti joskus lukiossa oli kanssa semmoinen wannabe, tiedätkö? Mä haluan kuuluisaksi jotain, tai tiedätkö semmoinen, mitä se nyt on silloin. Mutta et, sitten alan tekemään omia biisejä, sitten vähän tein omakustanteita. Ja sitten en mä oikein tiedä, että mä vaankin lähetin niitä, en mä nyt kelannut kauheasti mitään. Ja sitten jossakin vaiheessa sitten vaan alettiin vähän neuvottelemaan vakavammin. Ja sitten mä jotenkin yhtäkkiä olen tässä vähän herännyt silleen, että aijaa, että onko tämä nyt niinku joku debyytti. Että... Joo. Tai silleen, että ehkä se vähän tullut sitten silleen, että mä haluan tehdä tätä ja katsotaan minne se johtaa. Että... Ja mitä ihmiset tykkää. Ja tässä hirveästi opin koko ajan tietenkin. Ja silleen varmaankin niinku turha ehkä liikaa niinku miettii, että mitä sitten tapahtuu. Että yrittää vaan parhaansa tai silleen tekee, että on auki ja tekee silleen rehellisesti. Niin kyllä mä uskon, että sitten sieltä tulee mitä tulee. Kuinka paljon sä teet itse sun musiikista? Aika paljon. Että on tietysti silleen, että tehdään yhteistyössä, missä otetaan tommosia biitti-tietokoneohjelmointihommia, niin niitä mä en sitten osaa silleen tehdä itse. Että niitä tehdään sitten niinku yhteistyössä parin friendin kanssa. Mut sitten toi, niinku, että mulla on kuitenkin oma live-bändi, tai bändi, jonka kanssa tehdään hirveästi työtä. Et mä niinku monesti sitten, ne biisit, mitkä jos semmosia biittilähtöisiä, kyllä mä niihinkin aika paljon sitten kosken sille, hei, vaihdetaan tää ja vaihdetaan tää. Joo, ja sitten pojat on ihan hajalla siitä, että et sä tulla pilaa meidän biittejä, että sä ymmärrät, että itä on tämmöstä, niinku, tai... Mut tota, niin sitten toinen on, että sitten ihan pianon ääressä istuu ja sitten sieltä se tulee se biisi ja sitten aletaan käymään sitä niinku bändin kaa tai sitten miettii vähän jotain ohjelmointia sen taustalle tai silleen, että aika vahvasti on kyllä, ja sitten sanotukset myös niin. Mm. On silleen, että jotenkin tuntuu vaikealta, että olisi silleen, että joku toinen niin tekisi sulle. Toisi mulle, että tää on nyt sua. Joo. Pedä tää. Sitten on silleen, aha. Enkä mä edes tietäisi, että kuka sen on tehnyt. Tai silleen, että se olisi tosi... Se on eri asia, jos mä haluan coveroida vaikka jonkun, tiedätkö, jonkun Elton Johnin jonkun hitin. Se on eri asia, että silleen, että mulle tuodaan jotenkin. Niin... Vaikka olisi se kiva, jos joku tulisi, että mä ajattelin sua, kun mä tein tämän biisin. Että... Tietysti nyt se olisi niin kuin, tavallaan kunnianosatuskin ehkä, mutta sitten... Sun debiuttisinkku oli Sanot vaan. Joo. Niin tota, siinä on itse asiassa todella tarttuva toi pianosetti, niin onko se sun oma käsiala? Joo. Mahtavaa. Kiitos. Ja nyt sulla on sitten, Sanot vaan biisin jälkeen, on tullut jo parikin sinkkua ja levy on varmasti jo tuubissa. Joo, tota niin vielä viimeisiä kannen hienosäätöjä, onko fontti kokoa 10 vai 11? No, tarkkaa puuhaa. Onko väri maitokahvi vai norsunluun valkoinen, mutta tota... Mutta joo, elokuun lopussa olisiko 20. elokuuta virallisesti sitten, ellei siitä nyt vielä muutu sitten. Mitä se on syönyt? No se on syönyt pianon soittoa ja vähän kaikkien tämmöisen Rhodesin soittoa ja suomenkielisiä tommosia perustekstejä. Ja sitten siellä on tommoista aika rytmikästä rumpuosastoa ja vähän torvia on ja
sitten sanotukset on niinku aika semmoista vakavaakin sanotusta, mutta sitten mun mielestä on kiva niinku yrittää tehdä suomeksi myöskin sellaisia niinku jee jee, pidetään hauskaa biisiä, tai se on aika vaikeeta. Ja mä en tiedä, onko mä nyt onnistunut siinä, mutta mä ajattelin kokeilla sitä. Et myöskin, että voi niinku vähän molempia sitten tehdä. Mutta vähän semmoista niinku, semmoista ehkä vähän, en mä tiedä, onko tietysti kaikki jats-poliisit tulee hyökkää mun kimppuun. Mä sanon, että siinä on vähän tämän jatsahtavaa sävyä. Mutta tietenkin silleen, että kun mä opiskelen niitä pianosoittaa silleen, että siinä tulee semmoisia ehkä harmonia puolessa sit sellaista. Sä voit aina verrata, että se on sun omaa soundia. Niin. Joo, se on mun omaa soundia. Tosi vaikea. Ehkä jotain hip-hop ja jats-vaikutteista suomi-poppia jotain. En mä vaan saa sanoa.